Hyvää huomenta äijät. Meitsi on Ville Tarvonen ja mä oon back. That's what I'm talking about, Shadows! You know I love that shit! Mulla on ollut enemmän videoita nyt tossa kesän mittaan tossa meidän pelikanavalla. Vaikka miten se make sense, koska futishan on niinku kesälaji. Tykkään muuten miten salaperä mä oon, kun aurinko äijästää tuolta mun silmiin ees nää moika shadow. Like a shadow in the night. Tehdään tälleen klassisesti, esitellään mitä on repussa. Vähän niinku meidän hedelmävideot tai Maria. Bruh. This one. Elikkä tällainen, jotkut tietääkin. Mä oon harrastanut viime vuoden joulukuusta asti about calisthenicsia. Te voitte googlaa, tai mä voin laittaa toiseen, että mitä se tarkoittaa. Mutta kumminkin, niin me tehdään temppuja 10 kilon lisäpainolla. Katsotaan miten se vaikuttaa temppuihin. Mun performance all around. Kyllä te tiedätte. Let's go! No niin äijät. Ollaan saatu liivi päälle. Damn, boy, he's thick! Kädet vapaana. Saadaan hyvin hengitystilaa. Did you ever get to sleep? Shadows, was it like a silhouette? Shadow, clinging like a cigarette. Fragile, baby, was it in your head? Did it get you closer to the bodies that are leaving you colder? Did the high ever take you lower? Do you still feel it all over? Is it tunnel vision? Baby, Pallo maahan. Otatte footstylin ja käytte kyykyssä. Let's go, pakko mennä. Ei edit. Ei huijaa. Puree. Puhdas. Suora. Ah. Damn. Let's go. Damn, boy, he's thick! Boy, that's a thick ass boy! Oli vähän hikinen. Kiitos katsoitte tätä videoa. It's good to be back, niin kuin sanoi Petare Ville kanavalla. Ottakaa mun pelikanava haltuun. Sieltä tulee hullua kontentti. Ja sitten nämä futisvideot kumminkin aika tosi vaikeet vetää talvisin, niin ottakaa jos kanava haltuun. Ja pitää ottaa näköjään seuraavaksi 20 kiloa, koska 10 kiloa oikein tunnu missään. Tuli kokeiltua. Mä tykkään kokeilla tällaisia erilaisia juttuja. Kommentoikaa lempitemppu. Tykätkää videosta, laittakaa jakoon. Aina voi heittää ideoita. Heittäkää tonne. Ja mä olin Ville Tarvonen. Nähdään seuraavalla videolla, missä se nyt onkaan. In the hoods ja se on moro.